Tänä talvena ikään kuin tämän uskon puhdistuksen 500 juhlavuoden kunniaksi ja Suomen 100 vuoden itsenäisyyden kunniaksi me saadaan siis ensimmäistä kertaa suomenkielinen kommentaari Raamattu. Ja siinähän yhden kansien sisässä on sekä tämä Raamattu kansalle käännös, joka on 2012 valmistunut kokonaisuudessaan. Se on se pohja Raamatun teksti. Ja sitten samoissa kansissa löytyy erilaisia elementtejä, mitkä auttaa Raamatun sanoman ymmärtämisessä. Ja me ollaan nyt tällä porukalla saatu käsimme näitä käsikirjoituksia, joista sitten se valmis painotuotekin tehdään. Ja me on saatu niihin tutustua. Ja tässä tuodaan esille kolmen esimerkin kautta näitä eri elementtejä, miten tämä kommentaari Raamattu auttaa. Ensimmäinen tulee Vanhan testamentin puolelta. Ja sehän on vähän semmoinen haastavampi kenttä meille kristityille lukea ja tutkia. Vanhan testamentin sanoma on jotenkin siellä kauempana. Mutta Lari, nyt jos me mennään tähän toiseen kuningasten kirjaan, mikä on meidän ensimmäinen esimerkki, niin miten tämä kommentaari Raamattu auttaa meitä pääsemään sinne sisälle? No ihan ensimmäisenä mun silmään osuu toi aikajana, joka on tosi hyvä. Mä ihan hiljattain kysyin luokkani oppilailta, että onko teillä tiedossa selkeästi nämä Israelin historian isot tapahtumat, kuten esimerkiksi kuningaskunnan vaiheet ja sitten tuli pohjoinen ja etelävaltioinen jakaantui ja sitten tuli pakkosiirtolaisuus ja jossain vaiheessa tultiin sieltä takaisinkin. Ja ei heillä ollut ihan tarkassa tiedossa nämä. Ja tämä aikajana kyllä auttaa hahmottaa aika hyvin näitä isoja vaiheita ja myöskin sitten niin kuin selkeämmin sitä, että milloin oli kukakin kuningas ja muuta. Että se on ihan yksinkertainen asia, mutta auttaa hirveästi. Okei. Ja tuo aikajana on siinä mielessä keskeinen apuväline, että Raamattu on hyvin tiukasti sidoksissa historiaan. Ja siksi sen ymmärtämiseksi ja eritoten Vanhan testamentti on tiedettävä jotakin niistä ajoista, mitä tapahtui. Ja kun meillä on tämmöinen aikajana ja historiasta taustaa, se auttaa meitä myös lukemaan yhdessä eri Vanhan testamentin osia. Erityisesti historiallisia kirjoja, kuten vaikkapa Samuelin kirjat tai kuningasten kirjat, missä on tässä, ja sitten myöhemmin profeetat. Eli tämä johdanto osuus auttaa rakentaa sitä isoa kuvaa, minkä avulla sitten tavoittaa tämän kirjan sanomaa. Meillä on täältä toisesta kuninkaiden kirjasta, sen toisesta luvusta, vähän tarkempi esimerkki sitten. Siellähän on tämä Elian ja Elisan palvelutyön siirtymä, eli kuinka Elisa sitten jatkaa profeettana Elian jälkeen. Ja siellä on tämä mielenkiintoinen kysymys, jossa ensin Elia kysyy Elisalta, että hei, mitä sä haluaisit pyytää multa? Ja Elisa pyytää sitten, jospa saisin kaksinkertaisen osan sinun hengestäsi. Miten tämä kommentaari Raamattu auttaa avaamaan, mistä tässä on kyse? No tämän kommentaari Raamatun sivumarginaalissa on ristiviitteet. Ja se yhdistää mahdollisiin taustoihin muissa Raamatun teksteissä. Ja sitten on myös alaviitteitä, ja tässä alaviitteessä kerrotaan, että kaksinkertainen osa oli esikoiselle kuuluva siunauksen mukainen perintöosa. Eli Vanhan testamentin aikakautena harjoitettiin tällaista, että jos oli monta poikaa perillisenä, niin vanhin pojista sai sitten niin sen isoimman osan perintöä. Ja tässä tapauksessa niin kuin puhutaan kahdesta osasta. Ja silloin tämä auttaa ymmärtämään sen, että Elisa oli Elian työn perillinen, nousi profeettaoppilaista sitten siksi ykkösperilliseksi. Okei. Ja samoin tähän voi ehkä vielä lisätä, että kertoo tästä monipuolisuudesta tässä kommentaari Raamatussa. Tässä on tosiaankin nuo ristiviitteet muihin Raamatun kohtiin, sitten kuten Esa sanoi, niin näitä lyhyitä alaviitteitä. Ja sitten on tämä pitkä kommentaariosuus, joka aina sidotaan tiettyihin jakeisiin. Kyllä. Tässä on monella tasolla olevaa tietoa, plus sitten hyvin paljon karttoja. Kyllä. Ja nyt tästä kommentaariosuudesta ehkä saadaan apua tähän tämän luvun loppuun, joka on mua vähän tämmöinen hämmentäväkin teksti, jossa sitten Elisa kohtaa tämmöiset nuorukaiset, jotka häntä pilkkaa ja ivaa, mene ylös kaljupää. Ja Elisa sitten kääntyy ympäri
ja katsoo poikiin ja kirosi heidät Herran nimessä. Silloin metsästä tuli kaksi naaraskarhua ja raatelivat 42 poikaa kuoliaksi. Tämmöinen vähän hämmentävä tapahtuma, tämmöinen kaljupään pilkkaaminen ja tämmöinen seuraus siitä. Miten tämä kommentaariraamattu auttaa käsittelemään tätä? Tämä kommentaariraamattu sitoo nimenomaan sinne kommentaariosuudessaan, joka löytyy aina sivujen alalaidoista, niin se sitoo sen tuohon Peettel-viitteeseen, jossa oli toisen kuninkaiden kirjan kirjoittamisajankohtaa heijastaen, niin siellä oli epäjumalan palveluspaikka. Ja tässä rakennetaan tällaista historiallista asiayhteyttä, että epäjumalan palvelija tulivat pilkkaamaan Jumalan profeetta. Okei, että siinä on kyse enemmästäkin kuin vain kaljupäästä, vaan siitä ikään kuin Jumalan miehen vastustamisesta. Joo. Okei. Ja myös selitetään, missä oli kysymys tässä kirouksesta ja niistä karhujen raatelemisesta. Hyvin mielenkiintoista taustatietoa. Okei. Ja Lari, sulla oli joku... Ja myöskin niin kuin epäuskoon viitataan tässä ja muihin semmoisiin niin kuin asenteisiin ja että se tulee mielekkääksi osaksi sitä kokonaiskertomusta ja sitä, mitä Jumala oli tekemässä näiden profeettojen kautta. Että se ei ole yksittäinen tämmöinen omituinen tapaus. Okei. Hyvä. Se oli se toisen kuningasten kirjan esimerkki. Sitten siirrytään Uuden testamentin puolelle. Sieltä on valittu apostolien teoista, joka jälleen on vahvasti historian kytketty kirja. Ja sieltä luvusta 14 on tämmöinen mielenkiintoinen tapaus, Paavali ja Barnabas Lystrassa. Mutta jo ennen sitä lukua 14, tämän kommentaariraamatun vahvuus on sellaiset henkilökuvat. Eli täällä on tehty luvun 13 yhteydessä Barnabaksesta tämmöinen henkilökuva, johon on koottu kaikki se tieto, mitä saadaan Uudesta testamentista Barnabaksesta, ja sitten vielä, että miten hänen esimerkkinsä puhuttelee meitä. Että tämä on mun mielestä upea elementti, mikä näissä on. Mutta veli-Matti, miten sitten Lystran tilanne, kun siellä Paavali ja Barnabas julistaa evankeliumia ja Paavalin kautta paranee rampa mies ja paikallinen väkijoukko sitten on jo näitä kahta palvomassa. Että ikään kuin tässä on nyt Jumala tullut heidän keskelleen ja luulee Barnabasta Zeukseksi ja Paavalia Hermeeksi. Miten tämä kommentaariraamattu auttaa tavoittamaan jotenkin tämän tilanteen, että mistä tässä on kyse? Nämä kaksi nimeähän ovat suomalaisille ja kenellekä tahansa raamatun lukijoille täysin ilman mitään merkitystä. Joten kun menee tänne kommentaariosuuteen noissa jakeissa, niin kerrotaan näiden Zeus ja Hermeksen tausta tässä roomalaisessa tarustossa ja kuinka he esiintyvät ihmisen hahmossa ja kuinka he olet vierailleet täällä alueella. Eli annetaan koko tämä tausta. Ja sittenhän tähän kommentaariosuuteen liittyy myös jälleen pieni kartta, kun tässä mainitaan tässä luvussa, nyt ollaan Lystrassa, mutta aikaisemmin oltiin Ikoniossa, sitten mennään Derbeen. Näkee, mitkä oli ne etäisyydet ja matkat. Ja tässä on paljon tämmöistä aivan välttämätöntä tietoa, joka myös varjelee raamatun lukijan tämmöisiltä omaan mielikuvitukseen perustuvilta arvailuilta. Okei. Ja näistä kartastoista vielä sen verran, että tosiaan ne kulkee tässä niin kuin tekstin mukana. Mutta sitten tässä suomenkielisessä kommentaariraamatussa, joka ei ole vain käännös englanninkielisestä vastaavasta teoksesta, vaan se on selkeästi tällainen toimitettu laitos, jossa on asioita tarkistettu, lisätty ja vahvistettu, ulkoasua selkeytetty ja muun muassa tällainen kartasta on laadittu sinne loppuun, joka on huomattavasti vahvempi kuin siinä englanninkielisessä vastaavassa teoksessa. Ja nimenomaan apostolien teossa jälleen, kuten huomautit aiemmin, Samuli, tämä historian ja maantiedon tunteminen on tärkeää. Tässähän ollaan keskellä Paavalin lähetysmatkoja. Mm. Ja siellä mennään kaupungista toiseen, ollaan välillä Euroopassa, välillä Aasiassa. Ja tämä on tavattoman hyödyllistä, kun ei tarvitse aina mennä raamatun loppuun, vaan ihan sillä samalla sivulla on pieni kartta. Puhumattakaan sitten, että on esitelty aikaisemmin nämä kolme lähetysmatkaa ja sitten lopussa on valtavan hieno kartasta. Kyllä. Meidän kolmas esimerkki tulee sitten Paavalin kirjeestä. Paavalin kirjeestä korinttilaisille. Ja tämä on Paavalin ensimmäinen kirja korinttilaisille ja siellä on tällainen kokonaisuus luvussa 8, 9, 10 ja sen 10. luvun lopussa tässä kommentaariraamatussa on tällainen niin kuin soveltava osuus. Ja se on yksi tämän erityispiirre,
että tässä autetaan tekemään sitä sovellusta. Mitä ajatuksia herätti tämä laatikko, johon oli koottu tästä tekstistä näitä elementtejä, jotka ohjaa kristittyjä valintojen tekemisessä? Mitä ajatuksia herätti sinussa, Lari? Ensimmäinen korinttolaiskirja on hirveän yksityiskohtainen tai hirveän tiettyyn tilanteeseen kirjoitettu Paavalin kirje. Ja monet ne ongelmat siellä ei ole semmoisia, mitä välttämättä meidän yhteiskunnassa, ainakaan Suomessa, on, kuten tämä epäjumalille uhratun lihan syöminen ja siihen liittyvät oman tunnon kysymykset, mitä uskovilla oli. Mutta tähän laatikkoon on hienosti otettu niitä periaatteita, mitkä ohjaa Paavalin niin kuin neuvoja näille uskoville. Heijastaako valintani Kristusta minussa? Ohjaako valintani halu johtaa toisia Jeesuksen luo? Onko valintani hyödyllisin vaihtoehto? Ottaako se huomioon toiset ihmiset? Eli tämmöisiä kysymyksiä, jotka jättää tosi paljon ihmisen omalle vastuulle ratkaista sitten sitä, että miten nämä periaatteet näkyy minun elämässäni ja minun valinnoissani, etenkin semmoisissa asioissa, jossa ei ole ihan selvää oikeaa ja väärää aina. Okei. Okay. Ja ne ovat vielä otettu tästä itse tästä edeltävästä ensimmäisen korinttolaiskirjeen tekstistä, eli ne eivät ole mitään tämmöisiä sattumanvaraisia. Ja siksi mä kuvittelin, että näitä voistaisiin käyttää hyödyksi joskus vaikkapa Raamattupiirissä. Ihmiset voisivat lukea nämä luvut ja sitten niistä voitaisiin keskustella käytännön sovelluksia ajatellen sitten näiden kysymysten valossa. Hyvä. Eli tällaisia elementtejä me on yhdessä nähty tässä kommentaariraamatussa ja ne tuo esille sen arvoa ja merkitystä sitten Raamatun lukemisessa ja sen sanoman tavoittamisessa. Mä haluaisin ihan lopuksi kysyä teiltä kaikilta tämän kysymyksen, että nyt kun olet saanut tutustua ennen tätä keskustelua nyt tässä yhdessä tähän suomenkieliseen kommentaariraamattuun, mikä siinä on parasta, Esa? No, minä itse koen siinä parhaaksi sen, että se virkistää minun muistia. Just sen vuoksi, että niin vaikka tuommoisen henkilökuvan rakentaminen, niin se on monta kertaa aika iso työ miettiä, kun täällä mainittiin Barnabas, että missä kohdin apostolien tekoja Barnabas on mainittu. Ja tuolla tavoin pääsee nopeasti sen niin kuin tekstin sisälle. Ja se virkistää muistia ja tällä tavalla auttaa ihan säästämään aikaa. Kiireisen pastorin työssä kun on, niin se on yksi parhaita elementtejä. Hmm. Entäs Lari? Jos etenkin ajattelen omia oppilaitani, niin kyllä tässä on kaksi sellaista elementtiä, josta ensimmäinen on se historiallisen ja kulttuurisen tilanteen selkeyttäminen, mikä on melkein kaikkia Raamatun kirjoja lukiessa niin äärimmäisen tärkeä tuntea. Ja sitten toinen yhtä tärkeä asia on se, että se pyrkii soveltamaan näitä Raamatun periaatteita uskovien elämään. Ja siitähän justiin tässä sana elämään kommentaariraamatussa on kyse, että se ei jää vain sinne pään tiedon tasolle, vaan se tulee käytännössä myöskin sovelletaan Raamatun periaatteita elämään. Se auttaa siinä. Okei. Okay. Veli Matti, kun sä oot saanut tähän tutustua ja nähnyt maailmalla monenlaisia kommentaariraamattuja, niin mikä tässä on parasta? Minusta arvokkainta ja parasta tässä suomenkielisessä kommentaariraamatussa on se, että meillä on nyt suomen kielellä koko Raamatun kommentaari tarjolla. Ei tarvitse välttämättä osata vieraita kieliä. Useimmilla tavallisilla uskovilla ja Raamatun lukijoilla ei ole mahdollisuutta eikä varaa ostaa erilaisia selitysteoksia. Tässä on Raamattu ja sen ympärillä kaikki tarvittavaa selitysteos ja apuvälineet. Ja tämä on hieno juhlahetki suomalaisessa kristillisyydessä ja suomalaisessa kristillisessä kirjallisuudessa. Kiitos teille tästä syvällisestä ja innostavasta keskustelusta. Me on saatu yhdessä valottaa, mikä on Raamatun merkitys kristitylle Jumalan tuntemisessa. Ja saatu tarkastella tätä uutta suomenkielistä kommentaariraamattua. Ja me halutaankin suositella, että sinä voit hankkia tämän omaan käyttöösi rikastuttamaan sinun raamatulukua.